olisi voinut jäädä kiikaroimaan 8 päivää siihen mäelle. Joo. Siellä ei niinku porukka jäätynyt silleen, että en mä voi tehdä mitään, kun joku ampuu tuolla lähellä. Mutta Saunatyn. Semmoinen pro-tip. Kannattaa partion sisäinen kommunikaatio pitää mahdollisimman paljon poissa lyhyesti. Tiedän, että on TVT-vihollinen kuuntelee, mutta se on koko ryhmän toiminnan kautta paljon jouhevampaa, että sä et joudu kuuntelemaan, mitä joku toinen partio joutuu tekemään. Elä ota mallia Saunatyn minusta. Minulla on vähän Kyllä se lipsuu. huono. Niin. Se välillä lipsuu sinne, mutta ei se haittaa. Sellaista sattuu. Mutta niinku yritän pyrkii siihen. Se on niinku tavoite, mihin pyritään. Oliko semmoista mukavaa? uusia pelejä. No ei, oikeesti. Ihan turha reissu. Kyllä. Mennään slottaan. Valittaako täällä joku joskus jotain? Täydellinen maailma silti viittiin valittaa. Ihan porukka. Täydellinen afi. Kiitoksia pöleistä. Mä lähden tästä menee, niin palaan taas. Moro. Moro. Ciao. Tappako Infor siinä alussa noita siviilejä siellä? Ei, mennyt semmosia. Kaikki se vielä sammutteen tuli käsky. Joo, Oikeasti. ite kiikaron suoraan yhtä siviiliä. Kuuluu vaan, se oli siinä. Tulee paljon joutu kyselemään. Agentit on siviilivarusteissa. Kaikki siviilit tapetaan. Niin ei siinä muuta, mutta tuon tekee käytännössä vaan turhaksi tuommoiset slotit ees, että jos se on vaan pelkästään, että joka ikinen tapetaan, mitkä vastaan tulee. Ei me jokaista tapa. No kun Ette siinäkään ei löytänyt briefissä äkkiä. ollut mitään, että onko siviilit niin. Mutta eikö se nyt oletusarvolla ole, Afissa. että aseettomat taistelijat taistelukentällä ei välttämättä ole ehkä se niinku A1, mitä ruvetaan niinku välittömästi, että hei nää kaikki tapetaan. Me ei kuitenkaan olla mitään isisläisiä missään tehtävässä, tässäkään tehtävässä Eikö roolikuvaamassa. tuohon voi pistää jonkun ending conditionin, että siellä on siviileitä tapettu X määrä, niin sitten se on niinku... Ne voi kyllä kaikki laittaa nippuunkin. Sekin. Paljon siellä on pelaajia, että valita, että servu olisi täynnä. Kun pistää joku TVT tältä odotuksella. Mä pistän joku tommosen vaan ihan Fortelulsa. Pääsekö nyt? Venas pieni hetki. Ja tää tehtävä on ihan vasta varten, kun joku valitti, että servut täällä. Katsotaan kohta tehtävä, kun saadaan hossa takaisin. Mutta nyt sä voit laittaa sen missionsruutuun, kun meillä on tää VT5 oli uutena se TVT74. Taistelu varuskunnasta. Jep. Ja kuulosti ainakin hyvältä. Se olisi ihan kiva kokeilla sitä Sitä VT5. mä mietin ihan samaa. Siinä on myös joku tämmönen heitihomma, kun tää lukee, että no art computer. Ei pääse serverille. No mitä helvettiä. Ota se nyt silloin. Taisteluvaruskunnasta. Kokeillaan Joo, sit sitä. kuulostaa hyvältä. Se kuulosti hyvältä. Venäjästä hyppää laskuvarjolle ja startaa. Se on sitten erilainen tehtävä taas. Mikä varuskunta on kyseessä? Santahami. Oi. Nonni. Antaa Noniin. Venäjä vallottaa sitten vai? Paljonko meillä on porukkaa jäljellä? 65. 6. Se on varma. Tehtäväkin valittu. Hyvä juttu. Ei muuta kuin johtajat. Ei päässyt vielä joina. Tai ehkä Sanoo, pääs. että on täynnä. Kokeile nyt uudestaan. Tässä on Miten tässä voi olla, että Bluefarilla on BMP2 ja Opfarilla ei? Opfar tulee laskuvarjolla, niin ei se on vaikea kuljettaa mukana. Se on Kyllähän ne kopteriin mahtuu. No niin, välineet sekseen. Ja Blueforille vielä johto. Date setup. Ketkä se oli Alfa 10? Hyvä homma, nyt on molemmilla puolella johtajat. Tehdään niin, että puolustaja aloittaa huudain puheenvuoron.
Varajohtaja. Varajohtaja pyydettiin. Aika lähellä henkinen. Perkele. Sitten jos mä saisin pemareihin kommenteita. Kiitos. Sitten voidaan täyttää ajajat pemareista. Käsken vaan ampujatkin. No siitä varataan. Oho, sori. Mitäs meillä tässä on, mikä tässä on ratio? 4/3. Joo, otetaan 1, 2 ryhmänjohtajat. Sitä annetaan Opforille. Joo, otetaan ryhmäjohtajat. Kumpi hyökkää? Opfor. Tarkoitatte kumpi on Opfor? Venäläiset. Ryhmäjohtajat kutsutaan Opfor puolelta. Riittääkö meillä väki joka ryhmän täyttä? Jää 6 vajaaksi. Nalle, Punaiselle. A5 vielä sieltä, kun tulit viimeiseksi Serolla. Mun laskupaini mukaan, kun punaisilta ottaa 1, 2, 3 täyteen, niin rupeaa näyttää aika hyvältä. Eikö ne 4 täyteen? Mut sit jää slotteja täyttä. Mutta eihän meillä ole tänne toi jengi. Niin. Ai, mutta ottaako Blue Force täyteen vai? Niitä ryhmiä voi ottaa myös vajaina, eli ihan miten nyt tykkäät. Tarvitaan vain se yksi ryhmäjohtaja vielä. Jättäkää ryhmistä kiväärimiehet pois. Joo, ja sitten otetaan Opforilta vielä Senior Riflemanit. Kolmoseen ja 4. Okei, 3 vielä Senior Rifleman. Kerkeekö tulla? Mä just tosi Joo, tulossa. Kerkeä. No niin, nyt otetaan Blue Forin puheenvuoro. Aha. Täytetään kaikkia vapaasti kiväärimiehet toistaiseksi tyhjäksi. Peliporukat. Katsotaan paljon. Joo, peliporukat, sori. Joo. Otetaan... Onks kärkeä sen verran, että tyhjätetään sieltä Topsu ja Meksi ykkösestä pois? Pääskö kaikki kärki sinne? 1 puuttuu kädeistä. Okei, otetaan toi Topsu pois. Fin Topsu Alfa ykkösestä pois. Lisäksi pitää varmaan 1 taistelija ottaa pois näistä ryhmistä. Kelpaako kärjä? Joo, kaikki slots. Ota Topsu sieltä se TST-pelasta. Siitä puheet. Otetaan silleen, että kaikki paitsi Rifleman. Katsotaan miten toi jakottaa. Tarvittaessa siirrytään sitten Blueforilta Opforille, jos tarvis. Kaikki pääsi... Oho, sori. Täällä on vielä slottaamattomia. Pitäisi olla ratio varmaan joku lähemmäksi 30-40. Siellä on vielä Turtle, Dandelion ja... Dandelion Joo, kuulolla. Kyllä hyökkäjällä saisi enemmän olla. Joo, totta kai. Sitten sillä tavalla, että Vaihdetaan Blueforilta. Joo, otetaan meiltä Kale
Otetaan kaikki kiväärimiehet vaan siirtyä tonne Opforille. Max, Ale. Ja muita. Tässä sitten näyttää. Me tässä 29 sitten. Varmaan ehkä yksi kestaisteli, se on sama kuin kiväärimies tässä vaiheessa. Katsotaan. Viskaanko Dantelani johonkin? Joo, laita se tonne Opfarille. Siirrätkö ton Kalen kanssa tuota, se on kakkosryhmässä Bluefarilla. Ei Dante menikin itse, eikö se? Kale. Joo, kakkosessa. Minnekä se pitäisi pistää? Opfarin puolelle niinkö? Joo, A5 medikiksi. Vitosen medic. Siitä saatte kyllä kovan medicin, mutta... Noin. Sitten on taas Bluefarin tullut lisää väkeä, toi ykkönen. Onko se joku? Dandelius just laitettiin tonne Opfarille. Oi, Finchoni vei mun paikan, mikä mulla? Itse veikkaisin, että tässä olisi sellainen 2941. Paljon sitten? Ei. Ei se pitää Pari vielä siitä pois. 2841. Joo. Noin... Ei mene niin paljon. Se on 39. Koska me ollaan meitä on alta 70, niin ei se voi olla 40 sillä toisella puolella. Otetaan niin totta joo. Niin saanko puhua? Otetaan tuolta kolmosesta niin toinen kestaistelija vielä Opforelle. Se pitäisi näyttää aika hyvältä. Jerry Pottami. Stobe ja Jerry Voisi olisi vähän Stoben peliporukkaa. kanssa. Onko Tope ja Jerry on? Joo. Okei, otetaan toi Tommy sitten. Joo. Näyttääkö nyt hyvältä? Ota mun pitää nyt säätää, kun tää on ihan kauas. Ja on nyt, mihinkäs toi Tommi, oliko joku paikka? Ei sinne tyhjän slotti. Vitosessa näyttäisi olevan vielä. Joo, siellä on tässä. Nyt se roti on jo yli, mutta mennään näillä. Näillä mennään. Kiela Pasi, niin se laski. Joo, mä otan ton rifle. Vittu, mä heitän Finchon nyt paikasta toiseen. Nyt itse tohon ja äkkiä eteenpäin. Onko parametrit ok? Joo. Eihän siellä Safe ole start 3 minuuttia. No se safe startin voisi ottaa, no en tiedä. Se on ihan ok. Sitäkö 5? Ollaan kai ilmassa jo, eikö se olla? Me aloitetaan ilmasta jo. Mä pistän 5 ihan forteluus. Noniin, let's fuck. Ja omille kanaville ukkoja sitä mukaan sitten myös. Kaikki kuulolla. Briefi 15 minuuttia. Tehtävä alkaa 21.57.
Mistäköhän suunnasta ne ilmaspetsanat oikein saapuu? Jaa, pitäisikö se katsoa karttaakin ja YouTubea tuijottaa? Tullaanko nää idästä niin kuin venäläiset yleensä vai jostain muusta suunnasta? Joo, luultavamme. Jaa, vaan voisiko ne tulla ainakin tonne lähemmäs sitten? Olisiko tämä sitten semmoinen, että tulee niinku joku satunnainen paikka, mihin ne sitten päätyy? Aina on merkannut itsellensä mihin ne laskeutuu. Mitä mä nyt selitän? Jaa.
4 minuuttia briefiaika jäljellä. What's happening? En tiedä. Ei Briefiaika on päättynyt. 2 minuuttia aikaa ryhmänjohtajille briefata ryhmien toiminta. Hyvät herrat. Aletteko kuulla? Kuuluu hiljaa. Kuuluu huonosti vaan taas. Joo, täytyy puhua kovempaa. Eli veli venäläinen tulossa vallaneen varuskuntaan ja meidän aloituspaikka on tuolta Northwestin ampumaradalta. Siellä on myös kakkosryhmä ja kymppiryhmä tuolla ampumaradalla. Ykkösryhmällä on partiovuoro meidän varuskunta-alueella ja he partioivat siellä. Ja siinä vaiheessa, kun safe-startti päättyy, kuulemme todennäköisesti lentokoneen ääntä ja hälytyssireenejä ja paljon muuta. Otamme hyppäämme Pemaren kyytiin, joka on tässä tapauksessa meille alistettu. Se on tuo V1. Hyppäämme siihen ja suoritamme nopean mahdollisuuden varuskunnan kautta suoraan tuonne ammusvarasto 2, joka löytyy tuolta Southeastista ammusvarasto 3 vierestä. Otamme asemat ja puolustamme siitä mahdollista vihollista.
jatko on sitten ihan kympin hallussa, miten ja missä toimii. Mutta tämä on se lähtötilanne, eli aloitamme ammumaradalla, odotamme sen seistartin loppua ja siirrymme välittömästi tuonne ammumaradon kanssa. Lyhykäisyydessä, onko kysymys? Ei, mutta teet sille mikille jotain. Pitää kyllä pitää keskittyä täysille, että kuulee. Niin, ei, tuolla pelissä ei kuule mitään, jos siellä vähänkin melu. Joo. Jos vaan kykenet mitään tekemään. Tää on perkele joka kerta tässä. Mikki kuntoon. Kuka? Mites tuolla, näytät sä sit tuolla Lammasvarasta 2 tarkemmin ne paikat vai? Miten? Joo, katsotaan siellä se puolustusasemat sitten. Ja olen jakanut ryhmän taistelijaparakkaan. Sininen ja punainen ja sitten medikki juoksee mun kanssa on minun taistelijaparakka. Ketäs tonne varuskunnan toiselle puolelle sitten? Varuskunta menee ykkösryhmään. Kymppi tässä vielä lisäinfoa. Te menette tuonne Ammusvarasta 2, niin siellä on nuo mortarit tuolla Ammusvarasta 2. Mä epäilään, että ne tulee ensimmäisenä iskujen tuonne Ammusvarasta 2, jos ne tietää tosta, että siellä on nuo mortarit. Koska ne ei niillä on kivasta tulittaa tuonne varuskuntaan. Niin he vakkaa helvetti ne mortarit tuolta Ammusvaraston sisältä. Pilottakaa ne vaikka ne johonkin päpelikköön. Joo. Ja käyttäkää noita M2, mitä siellä on käytettävissä, jos pystytte laittamaan niitä hyviin paikkoihin. Yes. Ja briefi-aika on päättynyt. Siirrytään peliin, kaikki takas peliikkuna. Tehtävä lähtee käyntiin. No. Kuuluuko? Kuuluuko? No niin, hyvä. Olemme jauhtuneet. Sitten mennään puolustamme seuraavat 5 minuuttia luultavasti. 3 me oltiin. Ryhmä 3 YK. Ryhmä 3 YK radion kautta. Ei, eli me vaan kolmosen vaan mihin. Mulla kaatu Tessu, kuuluuko nyt? Kuulu. No, mulla kaatu Tessu äsken. Onko kannattaa radiotoimin kanssa? YK. 3. kanava. Ei kuulu. Aivan. YK. Joo. Better dead than great. Ryhmä 3 jäsenen. Kanavalle numero 3 numperista. 60. Niin miten se vaihtokaan? Täällä Heikkinen keino siellä on porukka. Ei tarvitse aina vaan solmasta. Se on numperi. Numperi 3. Ai jaa. Miten se radio saa auki nyt tuohon? No, on tuo ryhmän. Control T. Ei kun ei. Painakaa numperista numeroa 3, niin ne ootte kanavalla ja sitten Caps Lockista Tuolla joku radio. numperi. No niin, Siren. Joo, mä muistin, että se oli tässä Control P tästä TFR. Oli vaan hetki akuses, kun miten se meni Agre ja TFR väliin. Joo. Olet missä meidän Pemari? YK on nyt, Jerry. Joo, toi. Kuuluuks toi äsken? Joo, 3 lähdetään katsoa sitä Pemaria. Ei näe. Kuuleeko Oselotti tällä kanavalla? Se menee Bemari.
Missä se Valmiehiä. tuossa? Hyvä Billy. Oseotti. No hei. Sun ryhmän mukaan kärki Uotsiin. Mars mars. Otsi kyytiin tänne. Vittu mennään sitten. Otetaan tämä rekka. Kaikki kyytiin. Ei jäädä mitään Oselotin perseilyä. Mitä vittu? Tossa oli se. Pitäis kattaa kaikki ulos käymään. Otetaan toinen rekka. Nyt pääsin. No niin, siitä yhteen rekka. Kaikki mitkä mahtuu ja toiseen seuraava. Eikö mä pääse mihinkään rekkaan? Tässä kuljettaja, odotan ohjeita. Tää toinen auto tuntuu toimiva. Mä en pääse kumpaankaan rekkaan. Tuu tohon eteen. Hyvä, kaikki kyysissä, sit meno. Elikkä ammusvarasto kakkoselle. Käännytään. Meillä on tietysti
kolmosta? No vihdoinkin joo. Oh, hei, tuolla on heittimiä tuolla varastossa. Sillä on range stepit on laatikossa. Saanko mä teiltä kyynnin varuskuntaa vai what? Ja meidätkö ottanut mortarit mukaan vai käydäänkö me jemmaan ne? No kai teillä nyt jotain käskyjä on. Onko tuo oma tankki? Vihollisille jo. Otetaan oikealle. Kukas teistä nyt on osaston vanha? Saa tänne mukaan, jos sä haluat. Ei vittu, mä kävelen. Ota toki auto tuossa. Ei mistä autoa tarvita. Missä? Kaikki ulos. Mistä osaa siinä? Älkää ottako mun reppu. Mennäänkö pudotusasemiin? Muut. Pohjoisempi varasto tyhjä. Jonkun näköisiä. Mä yritän keksiä, että mä saan tän morttari helvetti. Ensimmäinen uhri on täällä. Senä voi purkaa. Joo, ei tässä ainakaan ole purkaa. Jackson on kuollut. No. Jackson. Joo. En tiedä disconnectissa. Ja miten pakataanko me autoon ja viedäänkö me sinne varuskuntaan niin vai? Kyllä niillä joo, pystyy puolustusta antaa. Ihan inventori vaan. Näyttää vaan pelkää. Niin mullakin. Voi olla, et bugaa. Ei tästä näkee, mutta se on jotain nyysit. Viedäänkö me näitä mortaaritarvikkeita pois täältä? Joo, laittakaa auto. Viedään nämä toolsit ja range stablet ynnä muut vai? Kyllä. Joo. Kolmonen asennissa on. Kuka ottaa mitäkin? Ottaako medic, mäppejä ja muuta sellaista? Kolmonen asennissa ammusvaraa. Joo, tuodaan ne. Meillä on rekka käytössä. Hemmetin sumu. Niinpä. Saatteko rekkaani? Kaikki pitäisi olla rekassa nyt. Hyvä. Siitä niin punainen. Ottakaa rekka ja ajakaa varuskuntaa ja jättäkää heittimet sinne ja tulkaa takas. Onko vihollisesta siis havaintoa kuulunut kympiltä? Ei mitään havaintoa vihollista toistaiseksi. Ai vittu, niin joo. Niin joo, vittu, mä olin punainen. Mihin menee medic? Medic joo, tässä on lähellä. Sain.
Tää laitetaan. Niin pienenä peliääni, jos et sä kuule mun normipuhetta. Kuka siellä puhuu? Tosi huonosti kuuluu. Vittu mitä mä sekoilen tossa. Niin vetä sekoilin siinä. No niin mennään. Vittu tekis meille ottaa noitten uotsiin. Mäkelä. Jätettiin ne mun martorit tonne ammusvarasta ykkösen lähettyville. Tähän. Minne se nyt? Mä navigoin. Sitten vaan päätiellä tulee. Kerro. 2 kyssäriä, kyssäri 1. Kai sitten taisitte ottaa niistä heittämistä nyt vittu range levelit matkaa, että venäläiset ei voi kaapata niitä käyttöön. Ja miksei niitä voinut lastaa rekkaan? Ja kun meidän piti tällä rekalla tulla takaisin lähteä sinne omalle paikalle. Mutta range saverit ja muut on siellä. Siellä vai matkassa? Ei siis, siellä on ammusvarasto ykkösellä varuskunnassa. Nyt. Poistu kanavalta. Kuuluuko tämä puhe paremmin? Kuuluu. Ja seuraavasti sitten vasemmalle. Siis kuuluu vai kuuluu paremmin? Kuuluu paremmin. Hyvä. Shifti pohjainen. Mikä tilanne? Hiljasta. Onko kenelläkään kontaktia yhtään missään? Tästä. Eka tiimi. Joo, joo, eteenpäin vaan. Omia tullut vestissä. Punainen tuli takaisin. Ottaako punaiset mihin suuntaan asemat? Ottakaa tästä mun kohdalta asema tänne Westi Nortti. Tänne bunkeriin. Sain, kenen ruumista?
Niin oltaisiin me voitu tehdä vain sillä, että oltaisiin otettu toinen rekka. Siinä mielessä Mäkelä oli oikeassa. Jos ollut valmiina siellä rekassa. Niin ei kun oltaisiin vaihdettu autoa. Jätetty toi auto sinne ja otettu toinen tilalle. Se olisi ollut nopea. Parkkeerattu vaan toisen viereen. Vaihdettu auto ja tultu takaisin. Niin oli, siinä oli vähän matkan päässä oli toinen rekka. Mitä? Jep. Niin. Puhu direktillä, älä radioon sitten. Joo. Push to talk-nappi pitää olla asennettuna. Teamspeak. Ihan normaali niinku Tessussa on direct. Joo, nyt kuuluu. Me nostetaan tasoa. Onko sinisellä... Toista. Onko sinisellä silmät northeastiin? Kyllä. Topsu ottaa silmät southeastiin. Pitäisikö sun ottaa toi Southwesti? Sinne ei kato kukaan nyt. Toi Northwest on vähän kattomatta nyt. Ja Southwest on vähän katsomatta. Puretusfillet puileisi. Niin, no kyllä se meillä vähän peittää näkyvyyttä. Wintopsulla on nyt hyvät silmät southeastiin kautta eastiin, eli muut. Kattokaa myös muita suuntia. Mistä suunnasta? Mistä suunnasta? Mistä suunnasta? Southeast. Southeastista kontakti. Puretus, pistä kympille, että meillä on kontaktia Southeastista. Ammusvarasta 2. Ammusvarasta 2. Alapuolella 2. tulee kontakti. Onko kaikki hengissä? Northeast. Northeast. Joo, Northeast. 10-3 Northeast, ammusvarasta 2. Irti ottaa. Toista puretus. Puntaa irti. Sininen on pinnattu, ei päästä. Kuitti. Kaikki. Otetaan irti. Kokonaan irti.
Oi vittu. No niinpä, vittu tuli just granaatti siihen. Ei vittu, miksi mä menin puhuun saatana radioon samaan aikaan, kun se yksi viitu kaveri nosti päänsä sieltä. Just sanoin aspirantille, että yhtään ei ole menetetty ja heti 2 sekuntia sen jälkeen mä sain itse kuulan ottaa. Olit se, joka oli ihan siinä bunkkerin vieressä? Joo. Vähän tyhmänä meni. Mä heitin kyllä granaatin, joka kyllä mun mielestä osui siihen aika lähellä. Se osui muuhun, mä vähän haavoituin. Niin vittu sä haavoituit. Ois pitänyt heittää se toinenkin granaatti. Kenet mä ammun? Ai mitä? Kenet minä ammuin siinä maassa? Kuka kurkkisi? Niin siinä on aukiolla. Joo, siellä ammus varasto 2. Se oli minä. Sinä kuolet, kiva. Joo, siellä meni nimittäin 1-vitonen siinä tapauksessa. Kuuliko, kun mä puhuin siinä vai? Joo. Joo, ajattelin. Mä heitin vittu granaatin siihen, niin mä en tiennyt, että se oli vähän enemmän kuin... Vittu! Oho. Sehän meni Joo, mä otin vasempaan käden siitä granaatista. Sain vielä paikat. Mä olin muuten ihan loppuussa, mä en pystynyt muuta kuin sai niin singasta kyllä. Jumalauta, onnistuuko tää vyörytys oikeesti vai? Oliko siellä yksi ryhmällinen tuossa kakkosella vai? Joo, siinä oli 1 ryhmä. 3 ryhmä. Koska sehän meni vähän niinku bläänin mukaan. Tuo yksi kaveri tuo keskellä mettää vähän niinku tetsaamassa. Yllätitte meitä aika pahasti, että tulee avauksella. Joo, siis me katteltiin teitä varmaan kuin 3 minuuttia siinä ja... Joo, hemmetin sumu ei oikein nähnyt tonne meitä. Ei oikein. Mistä päin työ tulitte oikeesti? No vähän joka puolelta, mutta northeastista. Se kuvitun soolomies ampui meidät siitä kaikkin keskeltä kessille. Se tuli perseestä vai? Ei, se on tuossa omien keskellä niin joku kessimies. Niin se ampuiko se oma vaunu vai? Ei. Ja miksi tuo oma ryhmä ei kertonut missä ne on? Kun on tuossa kiveheton päässä, vittu olisi voinut sen sanoa edes, niin me oltaisiin niin voitu tehdä jotain siinä alueella. Eihän se joku yksi jätkä. Punaiset on vihollisia, hei. Ai no no. Niin. Vittu. Okei, se muuttaa tilannetta. Jaa, toi sinisen, yksi ryhmä tuli näköjään tuon ammusvaista 2 tuolta lännestä näköjään, niin puski tohon. Ja niitä oli ihan joka puolella, kun se tuli tuossa alkoi. Että... Ei mutta joka tapauksessa, jos se 3. ryhmä olisi sanonut, että ne ottaa jonnekin irti sieltä. Kun mä jättiin vaan vihollisten niin ryhmän kiinni sitten käytännössä, kun ne ei vaan sanonut missä ne on. Siis 3. ryhmähän yritti ottaa irti, mutta kaikki ei kuoli. Me päästy irti, se oli niin kovaa tulitusta, ei sinne kukaan päässyt. Ne, jotka yritti, niin ja vaunu meni sitten ja ajoi siihen kuolemaan sen takia, koska te ette sanonut mihin te otte irti. Joo, tuossa yritettiin, mä en tiedä, oliko teillä yhtään tajuakaan, kuinka paljon sitä vihollista oli teidän ympäri ja se ammusvaista 2. Meillä oli semmoinen tilannekuva, että vihollista oli siellä T-verkossa mukaan niin Northwestissä ja Northeastissa. Me luultiin, että te, mitkä ammuitte sinne kylään, oli vihollinen. Se radioviesti. Siis, siis kuinka paljon niin arvioitte, että ammusvaista 2. oli niin teitä, tai siis niin hyökkäsi niin Opforia teidän niskoon? Ei mitään tietoa ollut siitä tullut. Joo, siihen pyrittiin siihen nyt tässä tapauksessa, että niin siirrettiin paikkoja ja mahdollisimman paljon tulta käytettiin, että tuntuisi, että siellä olisi niin koko vitun komppania siellä. No sillä se tuntui, että sitä tulitusta tuli aika runsaasti siellä. Joo, eikä joo, ollut ja se on loppujen 2 ryhmää. No siinäkin, enemmän kuin 1 ryhmä. Mut se tulitus teki just sen, ettei pystynyt puolustautumaan, kun ei halunnut nostaa päätä. Joo, se oli vähän tarkoituskin, että me hajautettiin tossa noin vähän, että siinä oli muutenkin siellä oli tarkoitus, tuossa oli niinku Eastissä oli 1 ryhmä, joka vasta teihin tuleen sitten singolle kaikilla vitun mahdollisen, mitä vaan löytyi. Jonka jälkeen sitten pidin ton 1 ryhmän sitten tästä, missä nyt itse asiassa tää Opforin 2
A2 nyt, eikö siis Bluefari A2 nyt, niin sieltä hyödyttää toi kohde. Paremmin jos oltu maalla, kun se taas tietä pitkin vaan tuohon konetta noin tossa. Mut kun ei mulla Niin. Kaiken tietävän mukaan vihollinen oli pohjoisessa ja omat oli turvannut alueen etelässä, mutta se oli toisinpäin. Niin huomaatteko muuten Bluefarin ton keskittymisen, mihinkä menee? Kattokaa, ja missä meidän 3 muuta ryhmää menee tällä hetkellä Opforilla. Niin vittu ne menee. Mistä tuo vihollinen hyökkäsi tuohon ammusparasta 2? Pohjoisesta. Niin sieltä tai oikeastaan northeasti. Okei. Pohjoista tultiin, käännettiin vähän kumminkin sieltä northeastin kulmauksesta, siitä jaettiin porukkoja ja niin edespäin. Niin no, oista voinut vähän vaunulle kyllä siitäkin sanoa. Eipä kuule ehitty. Joo, tai sieltä me levitettiin sille porukkaa, että meillä on niin Eastistä niin kuin oikeastaan Northwestiin oli väkeä. Sitten meillä on koko semmoinen kaistalle siinä oli porukkaa. Mutta me oltaisiin aivan varmana, jos te olisitte tullut meidän näkyville, niin suolottu teät. Mä katselin kiikareita, kuulee sitä Metterianusta pitkään aikaa, ilmoittelin sinne muille. Se oli se näkyvyys kyllä niin huono muutenkin. Mutta tässäkin taas tää vähän auttoi se, että nyt kävi tää vähän niin kuin suunniteltiin. Bluefari vetää porukan tonne ammusvarasto 2 suurimman osan tai sinne East-suuntaan ja meillä on 3 ryhmää poskee Westistä suoraan tuonne kohteelle. Se oli vähän itsemurhaisku tarkoitus muutenkin. Mahdollisimman paljon tappioa. Mistä kakkoselle sitten yrititte alun perinkään? Siis juurikin siitä, että me pyritään ottaa niin kuin aluetta haltuun silleen, että kumminkin että me saadaan vedettyä pääkohteelta vihollista pois suojaamasta. Eikä meillä oli tarkoitus tehdä mahdollisimman paljon melua sun muuta. Niin, ja Vaunulle teki silleen, että Vaunu käskettiin sinne ammusvarasto 2, sitten se käskettiin sinne tuonne varuskuntaan, ja sitten se käskettiin taas sinne ammusvarasto 2, sille ees taas ajettiin sinne koko ajan, kun tuli niitä käskyjä. Niin se oli kyllä vähän persettä se. Tässäkin itse asiassa kun katsoo toi teidän jäljellä oleva Pemari, niin se katsoo just ihan väärään suuntaan. Siis hyvin vittu, tehdään teet tommosen vihtiliikkeen. Kyllä. Saatana. No, se on hyvin hyökätty, eikä siinä. No on kyllä. Pakko mennä aspirantin suunnitelma toimii. Niin sä olet PSG vai? No aspirantti onkin aika kokenut. No, onneksi 3 jämät vallat ammusvarasta 2 ihan justis. No joo, perun puheeni. Niin. Loppu vähän oliko se niinku sinisen 3 vai? Hyvä vyörytys, Jerry, hyvä vyörytys. Jaa. Oliko... No niin. Kuoliko sit kumpikaan sit ovelta edes? Eipä tainnut kuolla. Hetken, missä toi Bluefarin Alpha 2 oikein on? Nyt mä en oikein pysy kartalla itse. Tossa. Aivan niin, jo toi Alpha 5 vetää tossa ja toi just Bluefarin Alpha 2 kiinni. Opfori Alpha 5 vetää nyt tossa noin, niin ihan Bluefarin 2. Itse ne jahtaa niitä melkein voisi sanoa. Itse asiassa kun se ylittää tosta, mä en tiedä kuinka peitteistä, eihän toi kovin peitteistä, kun ne lähtee ylittämään peltoa tosta, niin jää kiinni siinä kohtaa. Jep. Jos se nyt jää tappeleen tuohon. Ja se on näkään tullut ilmoitus näkään Bluefarille, että porukka otetaan kasaan tonne.
Ei saata. Vähän vaikuttaa siltä, että ne savuttaa ton ylityksen tossa justiinsa nyt. Ja... Niin. Paljon. Joo, mutta siis mä en tiedä, joo, ne yhmittyy niin kuin tänne, että ne suojaa tota vestiä. Eikö siis siistiä? Ja noin pääsee pohjoisesta ihan. Joo, siis tässä käy just niin kuin me toivottiin. Eikö pääkohde ole kumminkin tää iso kompleksi, missä on tosan tarkkaa P-Mari nyt, joka lähtee itse asiassa sekin liikkeelle. Ei täällä ole ketään varuskunnassa. Yksi Pema. Ei niin. Aistiko se lähti vähän pakoon tonne? Tää oli vähän suunniteltu juttu nyt kyllä. Kuoliko joku Opfor tonne asevarasta 2 metsään? Tonne sauttipuolelle. Miten toi Alfa 5 nyt jäi jönkään tuohon vittu? Onko se tästä huudella? Propsit kyllä Opforin tuleavaukselle tuolla ammusvarasta 2. No hyvä, että toimi. Samaa mieltä tuohon. Kaikkia vasta tulee yhtä aikaa. Ja joka suunnasta tuli. Niin. Itse pääsin sieltä ringistä, tekin munat maissa tonne. Vittu vaikea tuolla on ketään enää löytää sitä. Ja se oli tarkoitus se, että mä annoin esikäskyn että sitten kun bileet lähtee käyntiin, niin toi vitosryhmä niin kun yrittää harhauttaa vihollista sieltä, että tuntuu sieltä, että koko vitun komppania olisi täällä niin kuin Eastissä. Näköjään se auttokin siihen, koska Blueforin tällä hetkellä yhmittyy Eastiin. Ja silleen justiinsa, että toi niin kuin kaikella mahdollisella vittu mitä löytyy, niin siihen vaan. Oliko teillä kunnon näköhavainnot tyypeistä? Oli. Tuli mennä tulta aika tarkasti siihen. Joo, sieltä tuli varmaan sinkoa pistettiin ja vähän kaikkea vittu. Mä olin tossa jossain, että tuossa ammusvarasta 2 on toi siila, niin sen takana makas 2 tyyppiä. Itse pääsin sieltä jotenkin ihme kyllä pois sitten tonne metsään. No siihen taisi tulla sinkoa vai mihinkään johonkin siihen ihan oven suulle siihen tuli sinkoa? Joo, ja siihen tuli granaattiin, mutta ihme kyllä kumpikaan meistä ei edes haavoittunut, vaikka se oli niinku tuntui, että se oli pari metrin päässä. Tolleen se ei niinku pitäisi mennäkin justi. Se yhteinen tulee avaus, että kun ammutaan, niin sitten vittu ammutaan. Joo, Blueforilla oli semmoinen aisu tuosta että se ammusvarasto 2 on todennäköinen ensimmäinen kohde, koska siellä on ne mortaarit. Joo. Te olette niiden perässä. No, me oltiin kyllä myöskin niiden perässä, mutta oli myös, tässä oli taka-ajautuskin tosiaan. Onko täällä tapahtumassa mitään missään puolella karttaa tällä hetkellä? Tällä hetkellä kukaan ei ammu laukausta kai. Eikä taida olla oikein havaintoa muillakaan. Ne ryhmittäytyy hyökkäyksiä varmaan. Niin ne ylittää ton tien varmaan kohta. Eikö mä nyt veikkaan, että aspirantti nyt ei ole ehkä välttämättä ajan tasalla, kun mä kupsahdin tonne. Mutta kyllä joukkojen verkot sun muut pitäisi olla kyllä ilmoitettu. Niin olit sä ryhmäjohtaja? PSG:nä. Oh. Se jaettiin siihen, että oli niin kuin sininen ja punainen osasto. Punainen vetää pohjoisesta ja sininen etelästä. Se oli hyvä, kun meille tuli BMW tuli sinne ammusvarasta 2, niin se oli... Se ei kauaa kestänyt. Ei. Se oli vähän kustoja se homma ennen sitä. Kun se oli vaan vähän ehkä hölmö ryhmitys meiltä, että me jäätiin sinne kompleksiin sisään, mistä kaikki näkee joka suunnasta, mutta sieltä ei näe mihinkään. Sitten ne taas mennä vaan johonkin metälaitaan varmaan enemmän. Joo, itse kun mä oon tässä suunnilleen, mistä mä tonne metälaitaan kattelen itsekin tästä niinku spektasta, niin vittu, jos siellä liikkuu joku, niin mä ei sitä näe kunnolla. Ei. Kun tuo piikki ja lankakin vie sen, että se häiritsee. Jep. Kiinnostaisi tapankohan mä tonne mettään yhden. Kyllä se metsä Äärestä kattoo.
HR. Mutta se on sitten vasta pelin jälkeen näkee se. Kukas haavoittunut tuolla jätetty? Blah. Mä en tiedä, onko siellä medikkiä. Ja ehkä nuo mortarit olisi pitänyt vaan piilottaa. Joo. Nyt mun opfarit saa ne. Missä se? Pistääkö ne pystyyn sitä? Se oli vähän tarkoitus, että ne pistetään pystyyn ja pistetään se varuskuntaan niin paljon kuin lähtee, mutta... Eikö me vietiin ainakin yhdet Nää mortarit vietiin jonnekin mortarit Niin. Joo, siis se kyllä huomattiin, kun katsottiin, että ihan ovet on auki täällä, että ne varmaan vietiin jonnekin, että päätarkoitus oli kumminkin pitää porukka kiireisenä. Mutta onko tässä niinku noilla ammusvarastoilla mitään muuta sijaa, vai onko se vaan toi varuskunta, mitä tässä niinku tavoitteena? Mä en ole ihan varma, mutta se on kai se varuskunta. No varuskunta on noitten hallussa nyt. Niin, käytännössä. Siellä on 1, 2, 3 tyyppiä ja sit muut on tossa välissä. Joo, se on OPFOR ja varuskunnan alueella semmoinen 7. Carrier-ryhmä on tuolla vähän. En tiedä mihin varmaan menee. Onks Bluefarin 10 hengissä? Siellä on se aspirantti. Ei huuda. Eikö niin, siis Bluefari? Niin joo. Onkohan tuolla porukalla havainto tuosta Pemarista? Se mua ihan mietittää. Niin se on siinä ainoa mikä siellä varuskunnalla on. Jep. Sekin kattoo väärään suuntaan. Vähän ikään. Kylki tonne, missä on seuraavat. Onkohan niillä muuten jo havainto? Dashhuntti ainakin ryömii muuten asemiin tällä hetkellä Singon kanssa. Niin ja Junnulla on tossa, kiikarit kädessä. Joo. Kohta läsähti. Kello oli Sinko kädessä. Dashhuntti, se on selässä, se ryömii tuolla. En tiedä, onko se saanut vaan infoa tosta niin vielä. tuolla. No nyt sillä on AK kädessä. Luulisin, että se näkyy tohon kyllä nyt niin helposti. Niin mäkin luulisin, että... Toisaalta jos ei ihan kiikarat olisi kohdille, niin... Kyllä ne on ne sen nähneet pakkaan. Onks toi mäki itse asiassa vähän sen tiellä? Se menee just toi ruohon taso. Joo, täällä porukka pyörittää, offroadi pyörittää ja vauhdilla nyt tätä Niin. länsiosa. Nyt kun vois... Jossain vaiheessa vois sanoa, että Bluefari voisi yrittää ottaa sitä takas vielä niin kuin. Ei vielä. Sitten vasta kun ehkä toi Pemari on tuhottu, niin sitten... Niin. Joku Pemarikin kattoo just ihan sinne väärään suuntaan. Koko ajan. Kattoo siis sinne, nehän missä on on just niinku- se oma ryhmä. Ne on niinku ryhmittäytynyt puolustukseen ammusvarastoa. Nyt lähti siinä. Oi. Osuks? En tiedä. Savu ennäskin tulee Pemarista. No, eikö aivan kyllä se Pako on. kanssa? Ei se paskaksi. Piippu liikkuu. Nyt osuu ainakin. Mitä ampuuko se OG:llä? Mikäs se? Ei kun nyt... niin, sinne läks. Ja tulee alas perään. Hei vittu, kun ei päässyt ulos vaunusta, kun niin meni ulos väärälle puolelle vaunua. Mitä vittua? Kukaan ei ollut tukikohdassa. Te katsotte koko ajan väärään suuntaan. No, mä koko ajan otin 10 käskyjä, niin vittu, ei. Mä olin siinä käsityksessä, ei vittu. Joo, mäkin ajattelen 10 käskyjen mukaan suoraan vihollisen syliin. Mitä helvettiä, vielä on koukannut ihan meidän selkään. Ja sitten myöskin noi alueet, mitä se ilmoitti, että ne on mitä on vihollista, niin siellä on omia juoksenteleja. Niin, siis mä luulin, että tästä portti ykköselle päin niin oli omi, mutta ne olikin tonne etelään päin. No voihan luulla. Admini voisi tehdä koti-ilmoituksia. Ei vielä. Miksi ne nyt sillä ilmoittaisi? Skotsi. Se oli vähän tarkoitus, että me vedetään porukka sinne iistiin. No, siis kyllähän toi oli ihan vittuivat manööverit teiltä, mutta siis mun mielestä tuntuu, että nyt tää meidän puolustus kusi siihen, että meillä oli oikeasti kommunikaatiossa yhteisymmärryksestä puutetta.
Koko ajan sai tivata useampaan otteeseen niitä, kun ei minkäänlaista vapaaehtoista viestintää tuli yksipitoiset meille, niin että missä omat on. Aina piti tivata erikseen. Onko ne siellä? Aina on siellä. Niitä kyllä lähtee kaikki vielä allikin. Nyt voi käydä rumasti, kun ne lähtee kaikki tosta liikkeelle yhtä aikaa, niin se näkyy aika hyvin. Siinä on kumminkin, jos ne ton pellon ylittää, niin... Minkä takia ne ylittää tot peltoa? Onko Ahteri paikalla? Kai ne yrittää tuohon mettään. Se on hengissä vielä kai. Siitä etenkin päästä. Juu, Ahteri on hengissä tuolla, itse osaa pyörittää taloa tällä hetkellä. Se on ihan hauska tehtävä. Joo, paskana. Mut siis Pemarit on ihan vitun rikki, Uralit on vitun rikki, Uatsi toimii. Mitenkään rikki? No sinne ei pääse matkustamaan kukaan, ja ne paikat mitä aluksi otetaan, niin niissä on pakko pysyä. Ei voi vaihtaa niihin pääsee matkustamaan kyytiin, ainakin vaunuissa pääsee. Meillä pääsee, Mäkelän kanssa testattiin. Pääsee ulos. No, meille tuli Mäkelän 3 kanssa joukkoa kyytiin, mitkä ei päässyt No, mutta pihalle meillä ei päässyt 2 vai 3 jätkää ei päässyt. Mutta haluatko se kuulla, miten se toimii, se puki? No. Okei. Okay. Ajaja, jos menee turn out, niin sitten ne jätkät, mitkä yritti päästä sisälle, niin teleporttaa sun vaunun sisään, ja sitten kun sä meet ulos vaunusta, siis kun menee ulos vaunusta ajaja, ja kun turn outtailee tai jotain tuommoista, niin siinä oli se bugi. No. Ei meillä ole ajaja turn outannut missään vaiheessa. On se pari kertaa turn outannut, mutta niinku... Ei, mutta ei siinä aikana, kun meillä oli jätkät. Ei alussa joo. Eikö hetki, niin se turn outtamisen kanssa se bugi oli se, että vaunussa ei ole ääniä, vai siis sitten kun ajaja turn outtaa. Ja onhan taas ihan vitun rikki toi vaunu. Ei jumalauta On niin sellainen, että siinä alussa oli ne ampuvaroilla ne kuorma-autot, niin niihin ei päässyt takatilaan kyytiin. Eikä onks nää tosissaan oikeesti? Jätkät ampuu vittu omia. Ei kuulla kukaan. Tästä on jotain Ei oo tilannetietoa toisenkaan puolella. Mikä siinä oli mä oisin päässyt pakoon tästä vaunusta, mut voi vittu kun niinku get outtasin vitu seinää vasten. Mä jäin tohon seinään ja vittu vaunun väliin niinku näkyy. Ihan vittu hyvä. Pakene vaunusta jää seinää vasten. Oli hyvä skatsi. Ei, asemahan oli erinomainen. Jos vaan meidän joukkojen johtajilla olisi ollut mitään vitu hajua, että missä on omat toimensa. Eihän tässä ollut minkäänlaista tilannekuvaa ylemmällä. Ei niin. Ei, tää on vitun sumu vielä kaiken lisäksi. Siis meidän olisi pitänyt vaan oikeasti istua tuossa tukikohdan ympäristösuojassa. Meillä oli 2 vaunua käytettävissä ja 3 ryhmää. Oliko se asevarastolla mitään? Mortari. Vaikka ne sais mortarin haltuunsa, niin mitä sillä on väliä? Ei sillä ole mitään väliä, kun siis toi varuskunta on ainoa, mitä pitää puolustaa. Niin, ja pitäisi mennä kätään. Ei, pitäisi jäädä ehkä näihin komplekseihin, vaan mennä tonne No niin, eikä levittää koko perkeleen joukkuetta ympäriinsä. Ei, no siinä asevarastolla, siis tässähän on semmoinen peliveto, että jos semmoinen metagame rupeaa tuonne asevarastolla, on vaan pakko laittaa sit jotain ihan vitun järeetä, niinku kasa kessejä ja muuta, että jos sä jäät kämppään sinne tonne baseen, niin sit sut vaan niinku jauhetaan paskaksi. No mutta siis eihän tässä niinku millään tavalla, jos noi pemarit ei olisi niin ylivoimaisia, niin eihän se 3 ryhmää, niin eihän se tonnehan voisi kävellä sisään. Onks tää 1 ryhmä riittäämässä vai? En mä tiedä mitä nää tekee. Tätä sumua kyllä voisi vähän hälventää, niin tää olisi paljon parempi. Mut siis kyllähän tässä niinku vihoinen pystyy koukkaan ihan mistä suunnasta, eihän sitä millään tavalla rajattu. Minkäs oli teidän laskeutuminen, oliko kiva? Kyllähän se mäkin se hyvin laskeutumisen aikana muokkaa noin kaikki radiokanavakin kuntoon. Mihin pisteille te laskeudutte? Eikö teillä ollut yhtään kuolemia siinä laskeutumisessa? Ei mun mielestä ollutkaan. Ei olisikaan tullut mitään tietoa, että olisi kukaan kuullut. Jos on save startin aikana, niin sinne maksit ruumit. Onks mitään haju? No mihin Opfari laskeutui sit? Opfari laskeutui tonne valtatie 5 molemmille puolille, tuossa on aukeet noin kilometri. Noin 2 bussipysäkin molemmille puolille. Niin. Okei, eli tonne siis kauimmilla 2 bussipysäkille. Jep. Joo, siis melkein tuohon aloituksen viereen. Missä on toisaalta 36 piste. Joo, sinne. Joo. Niinku, sillain molemmille puolille, niin se on ne aukeet molemmilla puolilla. Niin. Joo. Eli me otettiin aika pitkä jalkapatikka. No meilläkin on jalkapatikas menee, kun rekkaan ei päässyt vetopenkeille. Meidän olisi pitänyt käyttää ehkä mettää enemmän hyödyksi, kun olla tuolla vitu
Mut siis tässä nyt oli ihan oikeesti mun mielestä perustavanlaatuisia ongelmia tässä koko toiminnassa, niin tavallaan silleen sit ehkä ei toiminut se. No nyt toi 2 ryhmää yrittää vällätä takas. Saa nähdä. Hienot ampumakatokset, että annan tehty ei mitään ja maalitauot ja kaikki, mut niinku... ei niitä ei ihastele. No Neverragen vaan on tässä tehtävässä. Tai ylipäätänsäkin nää vitun pemarit on tällä hetkellä vähän rikki, niin... Tässä on kaikki. Joo, ne pemarit ei, kumpikaan pemari ei tainnut ampua laukaustakaan. No, ammuttiin pari vahinkolaukausta, se oli siinä. Ei ammuttu yhtään laukausta Pemarilla. Joo, ei ammuttu oli yhtään siinä, omia kun mentiin Ei kun vaunuun, yhtään niin laukausta en vahinkolaukaus. ampunut Pemarilla. No meillä oli Se ei vahinkolaukaus. ampunut yhtään laukausta. Yrititkö sä ampua jossain vaiheessa? Joo, no niin. Eli ei ammuttu pemari yhtäkään laukausta, me yritettiin miehet ihan jokin muu. Joo, ja sitten se pemarikin, mikä ajoi tonne just ammusvoista kakkoseen, niin sekin mossahti oikeastaan saman tien. Onks Hopfarilla mortariassa? Ei. Granaatin heitti mä lennän tänne tiskaan. Mutta niin onhan tää nyt, siis... Tää on erittäin hankaa tehtävän puolustajalla. No tässä nyt vähän muuttuu tää nyt, että Opvuor puolustaa tällä hetkellä. Niin. No siis, Siinä kun... siis pointtihan on tässä nyt myös se, että toi puolustus on vähän sillä väärin rakennettu, että jos on, se pitäisi rakentaa sen siilipuolustus ei tonne välttämättä sisään, vaan tuohon ympärille ja pistää niin levittää niitä tiedusteluita, mistä suunnasta se vihollinen tulee. Mut me jotain ampumavarastoja vahtimaan, joka väkisinkin syö meidän miesvoimaa pois tuolta veissistä. No mut se on vähän niinku pointti, että jos te kykitte tuolla keskellä. Mut se ampumisvaraston puolustaminen olisi voitu tehdä toisella tapaa, että jättäisitte Niin sen keskelle sinne ampumisvarastoon. Siis ettekö te nyt ole ihan täysin ymmärtänyt ton pelin ideaa? Ne ammusvarastojen tavarat on tarkoituksena, että ne on noille ryssille assetteja. Niillä ei ole mitään muuta kuin JP:tä. Niin, mut voihan mitä ei yrittää estää senkin. Se voi yrittää estää, mutta niinku oikeesti sinne ei kannata jättää. Tässä on, kattokaas hei Tommia ja kukas vitun sininen tossa meneekä? Könskikki. No tää ihan vieressä äsken melkein meni. Toinen yrittää. Siinähän selustassa muuten toi yksi ryhmä noita. Joo, tonne toi vitos... Niin, punaisen vitonen kiertää tonne selkään tällä hetkellä. Mut tässä pitää varuskuntaa jättää myös ryhmiin, koska meillä me luultiin meillä oli oikeasti... toinen puoli varuskunnasta ihan auki. Niin, meillä oli ihan tonnehan toi syö väkisikin 2 ryhmää toi varuskunta. Jos sitä haluaa puolustaa, se väkisikin syö 2 ryhmää. Meillä ei oo ketään tossa lähemmäs. Mutta eikö se varuskunta. Varuskunnan oikeaoppinen puolustus on se, että sinne laitetaan yksi ryhmä tonne varuskuntaan, levitetään se sinne ympärille, levitetään jätkät sillä niin kuin joka suuntaan, että pystyy sitten pyörittämään sitä. Totta kai, mutta koska tämä on avoin yhteisö, niin siellä on 4 jätkää yhdessä taas, koska yhdessä on niin vitu hieno olla. No mut ei se on niinku... Okei, No, ei se... et sä voi vaatia avoimelta yhteisöltä, että ne osaa oikeaoppisesti taistelijapareittain ottaa taltaan. Mikä vittu tämä on tämä Tommi nyt tekee tässä? Ei voi vaatia. Onko se käsketty? Ei mitään haju. Jos tämä on käsketty, niin... No hän on varmaan Tai ensimmäistä kertaa pelaamassa, että Joo. ehkä vielä tavat kauhean tutut. Askin nimi on vähän oudohkon oloinen. MLG saatana. Mistä saa tuon uudestaan tuon nimitalko esiin, jos se häviää? Pitäis ampua jo. Paina vitosta. Ei siis vitosta nuunpäidin vitosta. Ei tapahdu mitään, nyt päätyy jotain maata. Task Forcessa ei oo kyllä yhtään ei afitäkillistä. No Tommi kuoli, että ei se tehnyt kyllä mitään äsken. Okei, nyt tää... Mut nyt tulee skriptierrori ainakin mulle. Vähän eksyin mun meikäläisen ryhmästä tossa. Nyt en kyllä ymmärrä mitä sä ei se puolustaa tuota varuskuntaa ja meillä ketkään ei olla siellä varuskunnassa puolustaa. Sanois muuta. Hetken, mikä se ryhmä sä kierti justiinsa vestiin muuten sit varuskunnassa? Kakkosryhmä, piliryhmä kierti. Me oltiin Pemarilla siinä sen vitun keskellä. Joo, kyllä mä sen tiesin, että siellä on niinku Pemarit vissiin on siellä keskellä, niin. Mutta niinku ei yhtään ainutta muuta. Niin, siellä ei ole yhtään taistelijaa. Sitten kun se Pemari räjähti, niin me lähdetään kiertämään kylkeen, kaikki muut. Nyt pääsee muuten Opfarin vitonen selkään kärkeen. Niin pääsee.
tyhmä kysymys, mutta miksi te olitte kaikki siellä Pemarissa sisällä siinä vaiheessa, jos te odotatte sitä Ja kun siellä 3, Ei, siis siellä on tiennyt. Pemarin niinku miehistö Ei, mä oli tarkoitan, vaan. miksi se Ei siellä ollut kontaktia vihollisesta. Minkä niinku kaksi takia ollaan RPG:tä. Pemarin sisällä? Sen takia, että sillä ollaan valmiina ampumaan. Mitä te oikein Ja kuvittelet? siis eihän nyt tarkoita sitä, että ampuja yksin pystyy katsoa joka suuntaan. Jos tuommoisessa tilanteessa olisi ihan voinut hyvin olla siinä lähipuolustuksessa. Totta ainakin kai kaksi se on äijää. mahdollista, mutta kun meillä oli Siinä olisi muutenkin vitun pitänyt olla epäselvä tilanne, niin meidän piti olla heti ryhmä valmiit liikkumaan jalkaväkeä. jonnekin. Muutenkin toi joukkuejohtajan tilannekäsitys oli Joo, erittäin hatara. anna palaute sitten vaikka Skotsin foorumissa tai Niin. sinä. Mut siis niinkun aika hatara oli joukkuejohtajan näkemys tai tieto Anna asiasta. palaute henkilökohtaisesti. Anna vaikka saman tien. Oho. Meikäläisen suunnistaminen meni kyllä aika pieruksi. Loppupuolella. Ei ne saanut lahdattua Top 5 vielä tätä kärjeryhmää. Yhden ne sai sieltä. Jep. Mä lähdin ahnaasti, että tulee irti. Nyt ne on 2 tulen välissä vaan. Niin, 2 parat. Tässä on koko ajan niinku Blue Fori ollut periaatteessa 2 tulen välissä. Kyllä, tähän on se mennyt siinä mielessä aika hienosti. Miksi et? Se on mun mielestä niinku esimerkillistä hyökkäämistä Hopfarilta. Ei ehkä niinku Bluefarilta mennyt niinku ihan. Joo, se oli vähän riskipeliä, että me otettiin tohon niinku eteläpuolelle tuota valtaviitosta niinku 2 ryhmää ja 3 pohjoisen kautta. Se oli vähän tarkoitus, että se 2 ryhmää tekee hälinää siellä. Ja ihan vittuiksi sen takia, kun me ei päästy yhteenkään vaunuun eikä yhteenkään ajoneuvoon sisällä. Joo. Ajoneuvoihin ei päässyt muuta kuin etupenkeille. Joo, ajoneuvoihin etupenkeille vaan Uralit oli rikki, Pemarein takatila ei päässyt. Siis Hei, mutta kyssäri tähän, että miksi ei kukaan puolustanut tuota varuskuntaa, mikä meidän tehtävä oli, vaan oltiin kaikki jossain ihan muualla. Joukkuejohtajalle voit esittää kysymyksiä. Kyllä, tänne voi esittää. Joo, kysymys olikin, kun näet vissiin kuoli. Mä ajattelin, että sieltä tulee kato ajat ylittä tuolta suoraan varuskunta 2, niin mennään ottaa sinne kontaktia ja tapellaan vähän aikaa ja sitten hävitään tää. Se meni niin vituiksi sen takia, kun 3 ei ensinnäkään pitänyt edes mennä sinne varuskuntaan, vaan sitten 3 ei pitänyt lähteä edes tonne ammusvarastolla. Joo, siis tässä Jees, voi perkulee. Mut siis niinkun siinä olisi pitänyt 1 ryhmä joka tapauksessa sinne varuskuntaan itsessään. Joo, kyllä. Ihan näin niinku ensi kertoja varten, niin No niin, Mäkelä. Miksi nuo ei ammu noita? kohdetta kannattaa myös puolesta sieltä päin. Oho! Mossahti sieltä. Ei, meillä oli tarkoituksena ottaa niin sanotusti kerran kiinni, kun mä ajattelin, että tuolta ammusvarasta 2 täydät voimalla tehdä. Se oli hämy. Niin, varmaan. Se oli hämy. Se oli 2 ryhmän hämy, 3 ryhmää tuli viestistä perseeseen. Kukaan ei kattonut sinne. Kyllä meillä oli sinne silmät. Mutta niin kuin sanottu, että me koitettiin sitä loppujen lopulta, niin ottaa vain 1 kontakti sinne ja lopettaa siihen. Huudaa. Siinä vaiheessa, kun meidän Pemari tapettiin tuohon keskelle tätä varuskunta-aluetta, No niin, niin meidän vestipuolella ei ollut mitään. Ja ei ollut myöskään mitään ilmoitusta siitä, että siellä vestipuolella on vihollista tai omia. Joo. Tää meni ihan päin vittu. Joo. Tää meni ihan päin vittu. Suomalaisia enää 5 jäljellä. Kensei kyllä taistelee vitu hyvin. Tuleeks kukaan panna kusessa? Saatteeko me otettua niille ainuttakaan tappiot? Kai me jotain saatiin. Ammusvarastolla taas kuolla pari. Ja mä kuolin ammusvarastolla ainakin. Paljon siellä ammusvarastolla Omaa tyhmyyttä. 1 ryhmä. 2. Siis ammusvarasto 2 oli 2 ryhmää. Niin, Opforeja. Niin, Opforeja. Admin voisi laittaa aikarajan tässä vaiheessa. Paljon siinä oli Bluefarin ammusvarasto 2? Siinä 1 ryhmä oli niinkun alun perin siellä, joka aika lailla teurastettiin. Onko ketään muita ketkä on pelisäntä admin tällä hetkellä? Reiska on vissi admini. Fure oli admini ja se on nyt kulmasuhalla. Kuka se on pelisäntä? Pili. Niin, oliko se huuda, että meidän piti vaan hakea ne mortarit sieltä. Okei. Joo, teidän piti vaan hakea ne mortarit ja tulla No meillä oli aika iso arbeetteekin sitä, että jäädäänkö me nyt vittu tänne. Ai. Ei vielä haavoittunut liikaa. Se meni niin sekaisin siinä vaiheessa, kun... Ammun nyt, saatana. Niin. Yes! Yes, sai se!
Ja Niin. siinä vaiheessa kun noin... Hyvin taisteltu. Yhteenkään noihin vaunuihin eikä autoihin Jaa. päässyt sisälle, niin ne kuljetukset meni niin vituilleen sinne. Huudaa voi vaikka pistää Blueforin joukkueenjohtajana tuohon. Saiks mä sen herras vielä? Joo, mä just kirjoitin. Pitää vaan hyväksyä 5 se, että minuuttia. suuri ja mahtava Venäjä. Tai sitten se, että okei, Bluefor vetäytyy. Se on vielä parempi. Yes. Kenet mä murhasin, kun se luuli saaneensa mut. Nää Ken valtatie sai nelosella. Vedin äsken PKP:llä just jonkun Italian. Niin saitte haavoittu, niin se oli Kense, joka tuli sua kohti. Varmaan kai. Kuka Mä sieltä kaaduin, jos mä murhasin sen. Kyllä, Kunnon mutta sitten se juke. tappoi sut vielä loppu. Voitit sä jukettaa sitä? No se juketus onnistui, se tuli katsomaan. Vili, paikalla. Joo. Mä luulin, että sä olit kuollut. 5 minuuttia tai vähemmän. Bluefor varmaan käsky vetäytyy. 3 taistelijaa. Joo. Siinä sai itse asiassa, kun miettii, että Opforia ei käyttänyt yhtään niinku assettia. Joo. Niinku Blueforilla oli kumminkin 2 pemaria. Niin aika hyvä. 3. Ja ei kumminkaan kauhean niinku miehistä ylivoimakaan loppujen Niin, lopuksi. mikä Aika ei hyvin. toiminut, ne pemareihin ei päässyt, ensin ei päässyt kuljetuskalustoihin. Niin, ja Sitten se on juostaa. No. Sieltä on 2 kilometriä tonne pois. Niin, ja me juostiin muutenkin 2 kilometriä tuolta sinne varastolle. No, kun meillä ei kato mitään tietoa. Eli niinku me ei tiedä, että onko täällä niinku 2 kilometriä varastolla, onko täällä laskeuduttu johonkin viereen. Meillä ei niinku, kun ei ole mitään tietoa lähestymistä. No totta kai ei tarvikaan olla tietenkään. Niin se teki hyvän fiiliksen siihen, kun ei tiennyt yhtään mitään. Joo. No kyllähän, siis tässä ei simuloitu se, että pemareiden takalukkujen ovet ovat jumissa. Mikä on mahdollista. Siis, se on oikeasti on mahdollista. Ne pemarithan oli tuolla tukikohdassa ja me saatiin ne sieltä käyttöön. Me meinattiin lähteä hakemaan omiin ja sitten kun me oltiin puolesvälissä matkaa hakemassa niitä, niin ne jätkät ei päässyt sitten kyytiin. Ei vittu, nää nyt tappaa omia täällä. Niin. Niin ja sitten kun osa pääsi sinne Pemariin kyytiin. Tuli aivan hirveästi tulta. Se oli omat, jotka on. On vaan venäläiset häläsit. Bluefor on melkein kasassa ja vetäytyneenä. Joo. Onks meillä vielä admini paikalla? Fure ei oo ainakaan. Eiku, Mad Race adminia se on vielä taistelussa mukana. Okay. Siellä on vielä tulitaistelu päällä, mutta... Okei, kyllä ne tietää suunnilleen missä päin ne on. Kyllä tulta menee suhkot oikeaan suuntaan. Pitäisikö laittaa poikki? No Reiskalle privaviestiä ja okei, no niin. Joo. No niin, Bluefire, ne porukkaa lähti saman tien juokseen pois Pili vielä, tuolta. että admin voi toimia. Ei missä se oli. Lyijy on uponnut. Rumaa katsottavaa aarasta. On. Kiinnostaa tietää mitä tää on. Kannattaa katsoa. Kyllä varmaan ihan Opforilta hyvä. Semmoista kun on analiraiskaus siinä. Oli kyllä vittu. Mitä fiiliksiä? No, sinällään se oli hauska, kun ei tiennyt yhtään mistään mitään. Tolle eka kertaa menee tehtävän